Vareksen Jussi tässä. Sori, että mä häiritsen sua tähän aikaan, mutta nyt on semmonen tunne, että pizzapohja alkaa olla aika kasassa. Sinun en tekisi mitään äkkinäisiä liikkeitä, ettei mun tarvi mäiskiä täällä suutta sormia paskaksi. Ootko kalamiehiä? Mitä? Edesmennyttä ystävääni Puseniusta vapaasti lainaten. Terveillä käsillä on kivampi kelata, sanoi Leo-Pekka Tähti. Mitä tässä oikein meneillä? Sun hautajaiset. Toivottavasti et loukkaan, tässä ei ole mitään henkilökohtaista.